Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa lauantai-päivää täällä Pirkanmaan Nokialta. Ja tänään nälkä yllätti ja meinasin käydä syömässä, niin nyt tulee vähän tätä suomalaista sääntöviidatkoa, mitä Nokialla nyt noudatetaan pilkun tarkasti. Eli tämä on vähän semmoinen kaupunki muutenkin, että täällä ei kovin usein tarvitse käydä ja nyt sattui semmoinen tilanne, että piti käydä, niin ei tarvitse vähänkään tulla uudestaan. Että kerron kohta, kun pääsen tuohon autoon turvaan. No ajaa nämä nokialaiset, miten sattuu täällä. Joo. Eli hetken päästä kerromme lisää. Oi oi. Noi. Terve, terve. Mutta se kossa nyt aina katsoi. Joo. Mikä tänne laittaa sille? Olisiko tossa? Ei, täällä pysy. Tässä on semmoset muodot tässä autossa, että tätä ei kyllä saa mihinkään, kun toi ehtii toi pysyttää. En mä oon nyt menossa kyllä pesettää. Joo. Suomalaiset sääntöviidakko, eli meinasin käydä, tuossa Nokian Prismassa on tommonen oksa, S-kaupan ravintola. Niin meinasin, mä katsoin, että siinä on lounas. Näkö pannut höyryvän jo siinä tarjoilu tiskille. Mä ajattelin, että mä voisin oikeastaan syödä lounaa ja käydä sitten kaupassa tuossa samalla, kun oli vähän asiaa kauppaan. Niin mä ajattelin, että mäpä käyn kivasti tuossa vähän syömään lounaan. Ja käyn tepasteli sitten siihen tiskille ja katsoin, mitä siinä oli, jotain lihapullaa ja muuta. Et mä ajattelin, että voihan tuosta syödä porsasta ja sitten siinä on vähän kalaakin. Niin meinasin, että tuosta kivasti nyt vähän syö ruokaa ja jatkan matkaa. Niin kello oli yllättäen 3 minuuttia, vaille 11, niin lounasta ei myyt. Lounasaika alkaa täällä Nokialla tuossa paikassa 11, niin 3 minuuttia aikaisemmin, vaikka pöperät oli siinä otettavissa, niin mulle ei myyty lounasta. Mä sanoin, että enhän mä nyt ala sitä 3 minuuttia odottaa, että mä menen muualle syömään. Niin kuin nyt sitten teinkin. Ja tässä nyt jatkuu sitten tämä tilanne tästä. No kuitenkin kävin toki tuolla palautteen antaa sitten tuonne S-kaupan tuonne asiakaspalveluun tuosta. Mun mielestä on se nyt naurettavaa, että 3 minuutista, jos asiakas tulee, niin ei myydä lounasta. Olisihan ne voinut sanoa vaikka, no joo, se oli kyllä valmiina siinä, niin se olisi sanotaan, no mitä ei siinä oikeastaan muuta, kun olisi ottanut rahat pois ja päästänyt miehen syömään, mutta ei. Tämä suomalainen, tämä on semmoinen sääntönoudattus maa, että ei uskoiskaan aina. Että aina tähän törmää välillä ja tänään toisen 2 kertaa on törmännyt. Mä kerron kohta toisen tältä samalta reissulta. Eli mä jätin siihen Prisman asiakaspalveluun palautteen tuosta ja siellä asiakaspalveluskin ihmeteltiin, että miten voi olla, että muutaman minuutin ei myydä lounasta. Ja eikä se naisen nyt olisi paljon siinä tarvinnut tehdä, kun läpäyttää kassakoneeseen ja kortilla olisin maksanut, ei sitä olisi rahoja rämpyttää, mutta ei vaan käynyt. Niin en ostanut mitään Prismasta ja kävin vessassa kuitenkin, että hyödynsin tätä paikkaa sitten tällä tavalla. Että siinä varmaan S-kauppa nyt tienas ainakin ilmaiset kuset sai, jos ei muuta. No joo, sitten mä lähdin poistua Prismasta ja mä tulin kivasti tähän toiselle puolelle Nokiaa, tällainen City Market, missä on apteekki, Subwayta ja kotipizza. Ja mä ajattelin nyt sitten, mä menin sekaan New Hesburgeri myöskin. Ja mä ajattelin, että kävisikö tuossa Subwayssa syömässä. Mä ajattelin, että en mä oikein tykkää niistä patongeista. Sitten mä menin Hesburgeriin, mutta kyllä McDonald's on parempi, niin en mä viitti siihen mennä. Niin pitkästä aikaa päätinpä mennä kotipizzaan. Ja sitten tilaukset tein ihan oikein, otin americanon ja lisävalkosipulia 50 senttiä, oregano sentään oli ilman ja vesilasikin taisi olla 50 senttiä. Sitten mä sain sen pizzan ja sitten mä kävin hakemaan vettä siitä kraanasta
valutista jonkun aikaa ja sitten rupesin juomaan, niin vesi oli lämmintä. Ja mä sanoin sitten se myyjä, että vesi on kyllä aika lämmintä, ettei tää oikein juomiskelpoista ole. Se sanoi, että juu, kun ei ole asiakkaat käyty, että sitä pitää valuttaa vähän aikaa. Ja sitten hän tuli niinku valuttamaan sitä vähän siinä minun ilokseni. Ja sitten hän toi mulle tämän vesilasin ja mä maistoin ja sanoin, että ei tää kovin kylmä kyllä vieläkään on. Sitten mä sanoin, että teillä on vieressä tuossa keittiön puolella tuo hana. Oho, perkele. Mä sanoin, että teillä on hana tuossa keittiön puolella, että pistä siitä hanasta tulemaan vettä, niin saa kylmää vettä ruokailija, niin arvatkaapa mitä tämä myyjä sanoo. Hei, mä saa myydä tiskin takaa antaa vettä kraanasta, että se täytyy antaa siitä niiden lämmintä vettä siitä laitteesta. Et käsittämätön juttu. Mä en sit millään tota pysty ymmärrämään, että pitäisi olla lämmintä vettä sen takia, ettei saa kraanavettä ottaa. Samaa kraanavettähän se kuitenkin on, mutta se vaan seisoo siellä putkessa, kun on se hieno pumppulaite siinä. Niin. Tääkään ei käynyt tässä Nokia kotipizzassa. En tiedä sitten, miten tuossa mittaisi bakteeriarvot, että tuommoista lämpimästä vedestä, mitä se tykkää. Se kyllä vähän nyt jäi huono fiilis tostakin, että ne olisi nyt antanut mulle siitä raanavettä kylmää, niin mä olisin ollut tyytyväinen. Nyt en jäänyt kummaskaan paikkaan tyytyväisiä. Kotipizza oli vielä aika kallis ja kyllä mun täytyy sanoa, että toi kotipizza ei ole kyllä entisensä enää, että ei tarvitse kyllä uudestaan sinnekään mennä.